käsimikkiä itsellä on. Otas. Semmosta, minkä kanssa voi liikkua. Irrallinen. On meillä semmonenkin tietysti Kalle. Onko sulla Kalle siellä, tai on, irrallinen mikki? Irrallinen. Niin, ihan irrallinen. Kalleta löytyy mitä vaan. Se on upeeta olla täällä. Mä otin tämmösen käsimikin, koska mä jotenkin jäykistyn tämmösen mikin kanssa. Mä oon aina sitten tällä ja jotenkin menee se puhekin menee ihan tosi vaikeeksi. Että se on, ei ole helppo laji tää puhuminen, mutta tällä ei ole mukava puhua, kun voi vähän liikkua ja olla sillä vähän vapaammin. Niin just. Ja tosiaan Veli-Pekka Jokirkkilä on mun nimeni ja Tampereelta tulen. Ja mä olin tuolla Keski-Euroopassa keskellä viikkoa ja tulin sieltä sitten lentokoneella Tukholman kautta takaisin. Ja siellä oli niin pukua pakkaset siinä, niin siinä lentokoneet sitten myöhästyi niin pahasti, että mä myöhästyin vaihdosta. Ja mulla oli aikaa siellä Tukholman lentoasemalla odotella pitkän aikaa, ja mä siellä sitten kiertelin siellä niitä kauppoja ja muita ja katselin siellä ja menin kirjakauppaan. Ja siellä kirjakaupassa oli kaksi tämmöistä niinku osastoa. Oli niinku fiktio, eli tämmöinen niinku mielikuvitusta, ja sitten oli ei-fiktio, eli niin sanotusti totuutta tai sitten jotain tänne päin. Ja mä menin siihen ei-fiktio hyllylle ja katselin niitä kirjoja, mitä siinä oli. Ja se oli täynnä ateistien kirjoittamia kirjoja. Siellä oli Richard Dawkinsin kirja, joka on tämmöinen kuuluisa, aggressiivinen uusateisti. Hänen kirjansa tämmöinen Jumala harha. Sitten siellä oli toinen Dawkinsin kirja. Sitten siellä oli tämmöisen kuin Levi Strauss kanssa ateisti. Universumi tyhjästä. Hän perustelee, miten tyhjästä voi tulla universumia, mikä on tietysti. Ja sitten siellä oli Christopher Hitchensin kirja, niin God is not great, eli Jumala ei ole suuri. Mä olin heti, että on se suuri. Ja mä kiivastuin hengessäni siinä, kun mä näin ne kirjahyllyt. Ja mä huikkasin sen myyjän sieltä paikalle, että tuuppa tänne nyt. Vähän selittää, että mistä tämä johtuu, että tässä ei ole yhtään kristillistä kirjaa. Ja se oli sellainen nuori mies ja se meni sinne vähän sitten hävilleen, että mitä mä sanoin, että niin, että kun tässä on tämmöisiä niin kuin ateistien kirjoittamia kirjoja, että miksi ei ole yhtään kristittyjä kirjoja, että tämä on niin kuin vähän outo juttu. Ja sitten toinen asia vielä, mitä mä ehdotan sulle, mä sanoin tällä tavalla hänelle, on se, että otan nämä ateistiset kirjat ja siirrän ne sinne fiktiohyllyyn. No, se oli semmoinen tapaus, mutta tässä tämän päivän niin tuosta aiheesta niin on tämmöinen kuin Simon Noita vs. vastaan Jumalan valtakunta. Ja mulle tuli mieleen sinne, että koko maailma vastaa Jumalan valtakunta. Tästä tippuu täältä toi akku. Mitä sä akku varmaan meni tästä näin. Kaikki on vastaan heti, kun tulee Simon Noita ja Jumalan valtakunta. Mutta tosiaan tämmöisen sain Raamatun paikan apostolien teoista. Tosi mielenkiintoinen kohta. Apostolien teot 8:4-24. Jos teillä on Raamattu, niin voitte sieltä ottaa, luetaan. Ja tutustutaan Simon Noitaan tänä iltapäivänä tässä näin yhdessä. Tämä on tosi... Onnistuuko? Ei kuulu vielä. Kyllä sieltä jotain tuhahti. Ei mitään. No anna pois. Ja kun mä luin tätä kohtaa, niin mä mietin, että kyllä Jumala on tosi kiltti meille ja kun hän on antanut tämmöisen kohdan meille Raamattuun. Mä ajattelin, että kuinka paljon köyhempiä me oltaiskaan, jos meillä ei olisi tätä luettavana meidän Raamatusta. Ja tässä on tosiaan todella paljon asioita, mistä voisi puhua, mutta keskitytään nyt tähän Simonin persoonallisuuteen tässä erityisesti. Ja mä selitän kohta, minkä takia häneen keskittyminen on tärkeää.
Eli tässä oli tilanne, jossa oli alkanut, alkuseurakunta oli perustettu, Pyhä Henki oli vuodatettu ja kristittyjä oli lähdetty vainoamaan. Ja kristittyjen vainojen seurauksena kristityt joutui lähteenkin Jerusalemista pois, ja nyt Filippos meni Samariaan julistaa Jumalan evankeliumia, eli tämä vainotilanne kääntyi hyväksi kirkolle. Ja nyt tullaan tähän neljänteen jakeeseen. Ne, jotka näin olivat hajaantuneet, kulkivat paikasta toiseen ja julistivat evankeliumin sanaa. Filippos meni Samarian kaupunkiin ja saarnasi kansalle Kristusta. Ihmiset ottivat yksimielisesti vastaan sen, mitä Filippos puhui, kun he kuuntelivat häntä ja näkivät tunnusteot, jotka hän teki. Eli kuuntelivat häntä ja näkivät tunnusteot. Sillä monista, joissa oli saastaisia henkiä, ne lähtivät ulos huutaen kovalla äänellä, ja moni halvaantunut ja rampa parani. Tuossa kaupungissa syntyi suuri ilo. Kaupungissa oli ennestään muuan Simon-niminen mies, joka harjoitti noituutta ja hämmästytti Samarian kansaa sanoen olevansa joku suuri. Kaikki pienimmästä suurimpaan seurasivat häntä ja sanoivat, tämä mies on se Jumalan voima, jota kutsutaan suureksi. He seurasivat häntä, koska hän oli pitkän aikaa hämmästyttänyt heitä noita tempuillaan. Mutta kun he nyt uskoivat Filippusta, joka julisti evankeliumia Jumalan valtakunnasta ja Jeesuksen Kristuksen nimestä, he ottivat kasteen sekä miehet että naiset. Simon itsekin uskoi, ja kun hänet oli kastettu, hän pysytteli Filippoksen seurassa. Nähdessään ihmeitä ja suuria voimatekoja, hän hämmästyi. Kun Jerusalemissa olevat apostolit kuulivat, että samarialaiset olivat ottaneet vastaan Jumalan sanan, he lähettivät heidän luokseen Pietarin ja Johanneksen. Perille tultuaan... Pistä päälle siitä. Perille tultuaan... Nämä rukoilivat heidän puolestaan, että he saisivat Pyhän Hengen, sillä hän ei ollut vielä tullut heidän kenenkään päälle. Heidät oli ainoastaan kastettu Herran Jeesuksen nimeen. Niin apostolit panivat kätensä heidän palleen, ja he saivat Pyhän Hengen. Kun Simon näki, että henki annettiin niille, jonka päälle apostolit panivat kätensä, hän toi heille rahaa ja sanoi, antakaa minullekin tuo valta, että kenen päälle minä panen käteni, se saa Pyhän Hengen. Mutta Pietari sanoi hänelle, menkööt rahasi sinun kanssasi kadotukseen, koska luulet, että Jumalan lahja on rahalla saatavissa. Sinulla ei ole osaa eikä arpaa tähän asiaan, sillä sinun sydämesi ei ole vilpitön Jumalan edessä. Käänny siis pahuudestasi ja rukoile Herraa. Ehkä sinun sydämesi ajatus annetaan sinulle anteeksi. Minä näen, että sinä olet täynnä katkeruuden sappea ja kiinni vääryyden siteissä. Simon vastasi, rukoilkaa puolestani Herraa, ettei minulle tapahtuisi mitään siitä, mitä sanoitte. Eli tämmöinen Simonin tarina on. Ja, Samariassa oli siis Simon-niminen mies, joka oli aikaisemmin hämmästyttänyt ihmisiä tempuillaan ja saanut ihmiset seuraamaan häntä. Ja ihmiset ajatteli, että tämä Simon on jokin suuri, Jumalan joku tärkeä välikappale. Mutta sitten kun Filippos tuli paikalle ja saarnasi Jeesuksen nimeä, Jeesuksen Kristuksen nimeä ja Jumalan valtakuntaa, ja ihmiset näki tunnusteot, niin mitä Jumala teki Filippoksen kautta, niin he ottivat kasteen Jeesuksen nimeä ja uskoivat Jeesukseen. Ja sitten tässä sanotaan, että Simon noitakin uskoi ja kastettiin. Ja tämä voi olla aika hämmästyttävä kohta, Simon noita uskoi ja kastettiin. Ja kuitenkin tämän Raamatun kohdan loppukohdassa Pietari sanoo, että menköön rahasi sinun kanssasi kadotukseen, vaikka hän uskoi ja kastettiin. Eli hän oli matkalla kadotukseen siitä huolimatta. Että todella hämmästyttävää, kuinka voi olla kastettu uskossa ja matkalla kadotukseen. Mutta tämä Simonin tapaus, niin tämä on äärettömän kiinnostava. Mikä tämä Simon oli miehiä? Minkä takia hänestä alun perin oli tullut noita? Mikä oli saanut hänet valitsemaan tämmöisen uran kaikista mahdollista urista, mitä siihen aikaan oli tarjolla? Ja kun Pietari kehotti häntä parannukseen, niin tekikö Simon parannusta? Me ei tiedetä hänen varhaislapsuudestaan mitään, mutta taas kirkkoisät, ensimmäiset kirkkoisät, kertoo hyvin paljonkin tästä Simon-nimisestä noidasta. Ja
hän ei tehnyt koskaan parannusta. Hän perusti oman uskonlahkon ja sai monia kristittyjä kääntymään seuraamaan häntä. Ehkä hämmästytti edelleenkin näillä taikatempuilla näitä kristittyjä ja he menivät kaikki harhaan. Ja Simonin lopusta kerrotaan, sitten on olemassa kaksi eri storia hänen lopustaan, mutta todennäköisesti oikea story on semmoinen, että hän kuvitteli osaavansa lentää. Ja hän hyppäsi siellä keisarin katsellessa, keisarin läsnäolossa ollessa, niin katolta alas. Mutta tuli kuolleena sitten, tuli maahan, eli menehtyi tässä lentoyrityksessä. Eli Simon ei ollut kiinnostunut niinkään totuudesta. Tässä niin kuin selkeästi tämmöinen niin kuin kuva hänestä tulee. Mutta minkä takia tämä kertomus on hirmu tärkeä meille? Tämä kertomus on tärkeä kahdesta syystä. Ensinnäkin, että me osataan tunnistaa, osataan tehdä hengellistä arviota tämmöisistä tilanteista, kun me kohdataan tämmöisiä, että me ei itse mennä vikaan. Ja toinen asia, kun Raamattu piirtää jonkun henkilön henkilökuvan, antaa niin kuin semmoisen luonnehdinnan jostain henkilöstä, luonteen kuvan, niin sen pitäisi toimia meille niin kuin peilinä. Että me itse verrataan itseämme, että ei meillä vaan sydämessä ole tämmöisiä asioita, mitkä Simonilla näkyy sitten niin kuin todella niin kuin voimakkaina, mutta meillä voi olla pieniä pesäkkeitä samanlaista asioista sydämessä ja osattaisiin heti niin kuin varoa itse omassa sydämessämme näitä samanlaisia asioita. Ja mä olen niin kuin tästä ainakin 7 ongelmaa, mitkä liittyy Simonin persoonaan, niin löytänyt. Ja ensimmäinen ongelma, mikä liittyy Simonin persoonaan, oli, että hän näki tunnusteot ja uskoi Jeesukseen, mutta hän oli lähinnä kiinnostunut voimasta. Hän ei ollut kiinnostunut niin kuin Jeesuksen persoonasta, vaan hän oli kiinnostunut voimasta. Ja Simon hämmästyi täällä, kun hän näki, kuinka näitä tunnustekoja tapahtuu, ja hän sanoi, että antakaa mullekin tämä pyhä henki, että munkin kautta voisi tapahtua samanlaisia tunnustekoja. Ja tällöin meidän pitäisi myös hälytyskellot soida. Meillä voi olla itselläkin sellaisia ajatuksia, että kumpa Jumala käyttäisi minua väkevästi. Niin, että kun mä laitan kädet jonkun päälle, niin se välittömästi paranee tai että se välittömästi jotain tapahtuu suurta. Mä muistan aikoinaan, kun mä olin tuolla, oli hengenuudistuksilla, oli näitä tapahtumia, jotka sitten aina päättyi siihen, että siellä rukoiltiin, oli esirukousta siellä kaikkien halukkaiden puolesta. Ja siellä oli monta rukouspalvelijaa pareittain ja sitten oli paljon ihmisiä, jotka meni tänne rukousjonoissa. Ja aina ne meni eri palvelijoille sen mukaan, mitenkä siellä heitä ohjattiin. Ja mäkin olin siellä rukouspalvelijana ja Minnan kanssa, vaimon kanssa. Ja me katsottiin siinä viereisessä, tai mä katsoin, siinä viereisessä kaksi palvelijaa. Aina kun ne laittoi jonkun päälle kädet, niin aina se henkilö, joka tuli rukoiltavaksi, kaatui siinä kumoon. Ja mä ajattelin, että miksei mun kautta tämä voimat oikein pelaa tällä tavalla. Ja sitten kun joku sattui kaatumaan siinä niin kuin meidän kohdalla, niin oli jotenkin semmoinen olo, että onpa nyt mahtava homma. Ja se oli, mä olin ihan uskon alkutaipaleella siinä. Ja mä olin niin kuin, se oli niin kuin, mä niin kuin ajattelin lihassa sitä asiaa. Että mä en ajatellut sitä, että mitä tämä nyt on, niin kuin tämä Jeesus tässä, niin kuin, miten tämä tullut. Että oli vaan se, kun Jumalan voima ilmeni, niin se oli niin kuin se juttu. Ja ihminen helposti, ja mä uskon, että meillä on kaikilla jossain määrin voi olla taipumusta siihen, että me jäädään kiinni tämmöisiin asioihin. Ja se ei välttämättä tarkoita myöskään sitä, että aina meidän käsien kautta tapahtuisi, vaan tämäkin, mitä Jorma sanoi tässä alussa, että on joku sanotaan kuuluisa puhuja ja halutaan mennä rukoiltavaksi häneen. Ajatellaan, että hänessä on se voima, joka ehkä mennään niin kuin voiman perässä. Ja tämä pitäisi meidän hälytyskellojen soittaa, että me aina niin kuin laitetaan Kristus keskimmäiselle kohdalle meidän elämässä ja kaikessa muussakin. Mä näytän teille yhden videon tuosta. Ja saatte tehdä hengellisen arvion nyt tästä hommasta. A new anointing, Lord. Be
Jesus' name. Woo! Come, come on for my brother. Can the Lord come for my... God, this is who our someone looks as hungry for the presence of God. Lord, come on. Fire in Jesus' name. Come on, can you hear from the Lord, Papa? Here it says, I'm going for yourself to be a city. Have you known for Jesus? Fire in Jesus' name. Een nieuwe vier in die naam van Jesus. Stel hem op, mannen. Kan iemand om je te helpen? Stel hem vanaf op. Dit is wie iemand lijkt als een honger is voor God. Dit is wie iemand lijkt als een honger is voor de Heere. De hoofd van kerk speel iets lang over. Als je niet nou op die bandwagon springt, ga die mis. Stel hem vanaf op, alsjeblieft. Kom maar, die Heere is die kamer daar. Die Heere gaat die vrouw vol. Act change for love you. Your life will never be the same again. Let your fire touch you. In the name of Jesus, dit sal wees as iets wat jy nooit geervaar het. Nou, in Jesus' naam. No, tehdään hengellinen arvio tästä. Kuuluuko tämä tapaus niin Jeesuksen porukoihin vai Simonin porukoihin? Simonin porukoissa oltiin ja vahvasti. Ja millä perustelette sitä? Se oli näytöstä koko homma. Näytöstä oli koko homma hyvä. Joo. Vielä lisää perusteita. Joo. Se taas asetti sen rukoiltavan niin semmoiseen epämiellyttävään asemaan ja Jumalahan ei sitä tee. Vaikka sanotaan kyllä Raamatussa, että niin olihan toi Saulikin makas alasti tai vähissä pukeissa sitten niin Samuelin edessä, mutta se oli Jumalan voima, mutta niin mä en usko, että Jumala tekee tämmöistä niin kuin ihmiselle, että niin joutuu vapisemaan tuommoista jatkuvalla syötöllä uudestaan ja uudestaan. Joo, eli rukoilijan suhde rukoiltavaan, että se ei ollut niin kuin kunnioittava se suhde eikä niin kuin auttava suhde, vaan se oli niin kuin manipuloiva suhde. Että voimaa käytettiin niin kuin, tällä justiin näytösluontoisesti ja aika aggressiivisella tavalla. Ja musta siitä videosta välittyi myös ylpeys. Mutta hieno. Oliko joku eri mieltä tästä asiasta? Kukaan ei uskonut sitä käyttöä. Mutta nämä on hyviä, koska meitä kehotetaan tekemään hengellisiä arvioita myös. Ja sen takia Jumala on antanut tämän Simon Noidankin tapauksen, että me myös hänen avullaan sekä omaa sydäntämme että sitten tätä maailmaa niin kuin arvioitaisiin. Mutta tosiaan Simonin ensimmäinen ongelma oli, että hän oli kiinnostunut voimasta. Meidän täytyisi saada myös Jumalan valtakunnan perspektiiviin oikea näkökanta. Kun me ajatellaan usein sillä tavalla, että jotain oikein raflaavaa tapahtuu, niin silloin Jumalan valtakunta tulee niin kuin voimassaan. Mutta jos te mietitte, niin Jumalan kannalta sairauden parantaminen on pieni asia. Se ei ole yhtään mitään. Se yksi vaan kaksi, niin sairaus paranee. Jumalan valtakunnan kannalta tilanne, jossa mies menettää syöpään puolisonsa, vaikka on rukoillut lukemattomia rukouksia hänen puolestaan, ja silti jatkaa Jumalan ylistämistä ja jatkaa uskon tiellä, se on suuri asia. Jumalan valtakunnan kannalta maailmankaikkeuden luominen miljardeiden tähtineen on pieni asia. Mutta kun äiti ylistää Jumalaa hänen suunnattomasta hyvyydestään lapsensa haudalla, se on suuri asia. Ja meidän pitää niin kuin myös meidän, koska meidän me niin kuin luontaisesti helposti ajatellaan, että tämmöiset niin kuin voimanäytökset on isoja asioita. Ja meidän pitää kääntää meidän ajattelua ajattelemaan, mikä oikeasti Jumalan mielestä on suurta. Ja mikä Jumalan mielestä on iso asia. Jos me katsotaan ristiä, missä on Jeesus alastomana häpäistynä, niin se on maailman mielestä niin kuin käsittämätön asia. Ja me nähdään siinä Jumalan voima ristissä. Ja jos mä ajattelen omaa itseäni, niin suurin osa ihmisistä ei parane, kenen päälle mä lasken kättä. Joku on joskus parantunut, mutta suuri osa ei parane. Ja mä oon todella kiitollinen sitä Jumalalle. Ajatelkaa, mitä se tekisi mulle, jos jokainen ihminen paranisi.
Kestäisinkö mä sitä? Ammatinvaihto. Tulisi työttömäksi. Mutta ajatellaan, että Jeesuksella oli 100% osuvuus. Jokainen parani kehen Jeesus, mutta hänen persoonallisuutensa kesti sen. Meidän persoonallisuus ei kestä sitä. Me ylpistytään alta aika yksikö, täysin varmasti. Että tämmöisiä näkökantoja, mitä meidän pitää ottaa, että se on Jumalan suurta rakkautta meitä kohtaan, että hänen voimansa ei tule voimakkaammin joskus meidän kautta näkyviin. Ja taas niin kuin näitä just suuria pieniä asioita miettii, että kuinka on niin kuin hirveän helppo olla uskossa silloin, kun oikein Jumala on oikein lähellä ja oikein olla Jumalan rakkauden täyttäminen, on äärettömän helppo olla uskossa. Mutta taas niin kuin suurta on se Jumalan valtakunnan kannalta, että kun ihminen on kymmeniä vuosia, sitkeästi rukoilee ja tuntuu, että Jumala on kaukana. Mutta hän ei luovuta, hän pitää kiinni ja hän silti kiittää ja ylistää Jumalaa. Sen takia Jeesus sanoo siellä Luukas 10, Jeesus lähettää opetuslapset julistamaan evankeliumia ja opetuslapset palaa sieltä matkalta ja ne on iloissaan sitten, että kun demonit lähtee karkuun, kun he sanoo, että Jeesuksen nimessä demonit pois. Tämmöisiähän me ollaan. Ja Jeesus sanoo, että älkää siitä iloitko, että demonit on teille alamaisia, vaan iloitkaa siitä, että, muistatteko lopun? Teidän nimenne on kirjoitettu taivaan kirjoihin. Eli koko ajan meillä on se fokus niin kuin oikeassa niin kuin suhteessa. Että nämä on kaikki pieniä asioita, joku niin kuin demonin karkottuminen. Ja se on, että sekin pitäisi niin kuin nähdä, että joku ihminen vapautuu tämmöisestä. Niin sehän on ihana niin kuin rakkauden osoitus Jumalalta. Ja ihana, että se ihminen pääsee vapaaksi. Tämä ei ole sillä tavalla, eikä sitä, että kylläpä mulla on voimaa nyt vapauttaa näitä ihmisiä. Että se ei pitäisi olla niin kuin se fokus. Silloin menee niin kuin fokus väärään. Luukas 17.10 Jeesus käskee sanoa, että kun te olette tehneet kaiken, mitä teidän pitää tehdä, niin sanokaa vaan, että me olemme arvottomia palvelijoita ja teemme vaan velvollisuutemme. Niin se on hyvä periaate, että silloin kun me ollaan kaikki tehty, niin olen arvoton palvelija ja tein vaan velvollisuuteni, että ei tässä ole mitään sen kummempaa. No, toinen asia Simonin elämässä. Simon tosiaan ei ollut kiinnostunut totuudesta, vaan ihmisten ihailusta ja vallasta. Ja tämä on myös meidän ihmisten sellainen perusongelma, että me haluttaisiin niin kuin olla nostettuna helposti niin kuin ylätasanteelle. Ja mä oikein iloitsin tästä, kun Jorma taas sanoi tästä, että te olitte vanhemmistossa päättäneet, että on olemassa rukouspalvelijat erikseen. Ja just niin tämmöinen, ettei ajatella, että se, joka puhuu, niin se nyt on joku erikoinen rukoilija, tai vastoin se usein on. Että niin kuin murretaan tämmöistä suomalaista henkilöä korostavaa kulttuuria, vaan että niin kuin seurakunnan pitäisi olla paikka, missä kaikilla on annettava. Kaikki on ihan tasa-arvoisessa asemassa siinä. Ja Simonin, kun hän oli kiinnostunut vallasta ja ihmisten manipuloimista, niin se oli todellakin vallankäyttöä niin kuin väärällä tavalla. Että Jumalahan voi antaa meille valtaa ja meillä kaikilla on jossain määrin valtaa. Mutta sitä valtaa pitäisi käyttää ihmisten rakastamiseen ja tukemiseen, eikä ihmisten manipuloimiseen. Mutta Simon halusi käyttää valtaa ihmisten manipuloimiseen, että hänet nostettaisiin ylös. Ja tämmöinenkin riski meillä on olemassa elämässä, että ettei me itse langeta tähän. Me hirmu helposti omilla sanoillamme manipuloidaan ihmisiä. Mun mummoni sanoi aina mulle, että kun mä olin pikkulapsena siellä, että ensi kesänä mummo ei enää ole. Ensi kesänä mummo on kuollut jo silloin. Kuulostaa pieneltä asialta, mutta se oli manipuloimista. Ja niin samalla tavalla niin tarkata sitä, mitä me puhutaan ihmisille, ettei me vaan niin syyllistyttäisi tähän. Tästähän Jeesus opettaa vuorisaarnassa, kun hän sanoo, että älkää vannoko minkään kautta. Älkää manipuloiko ihmisiä vannomalla, että kyllä se varmaan on näin, että kyllä niin sanotaan jotain niin perusteita sille ja yritetään saada valehtelemalla tai antamalla vääränlaista totuutta ihmisen niin jollain tavalla tekee jotain tai suhtautuu muuhun jollain toisella tavalla kuin pitäisi suhtautua. Ja kun me nähdään, että kuinka, että just niin tämä, että kun Simon on tämmöinen pahuuden ilmentymä, ja sitten me huomataan, että meillä on itsellä vähän taipumusta tämmöiseen samanlaiseen, niin meidän pitäisi ymmärtää, että me opitaan vihaa sitä meissä itsessään semmoista taipumusta manipuloida ihmisiä.
me nähdään, kuinka vakava se on, se niin kuin synti Jumalan näkökulmasta. Ja sitten, tuossa oli tuossa hyvin tuossa laulussa ennen kuin laulettiin, että niin Pyhä Hengen siitä saa niin kuin lahjaksi. Mä muistan ihan niitä sanoja, mitä se oli hyvin valittu laulu siinä näin, että kun Simon yritti ostaa Pyhän Hengen lahjaa. Eli hän ajatteli, että Pyhän Hengen lahja on rahalla ostettavissa. Ja samalla tavalla taas kuulostaa viattomalta, mutta ihminen voi ajatella, että Pyhän Hengen lahja ei kuulu minulle, koska mä oon vaan tämmönen reppana. Että mun pitäisi olla jotain parempaa, että mä saisin Pyhän Hengen lahja. Se on samaa syntiä. Silloin kun ihminen ajattelee, että mulla ei varaa ostaa nyt tätä Jumalalta, niin mä en voi sitä myöskään pyytää, eikä saada, eikä vastaanottaa. Huomaatteko, kuinka Simon paljastaa meidän sydämestä asioita? Että, ja Pyhän Hengen lahja, tai ajatellaan Pyhän Hengen täyteyksiä, mitä armolahjaa on, niin siinä ei mitään muuta kuin Jumala antaa ne lahjana henkilölle, joka pyytää. Hän ei katso sitä, että se henkilö on jonkunlainen. Vaan me kaikki ollaan ihan yhtä reppanoita. Kaikki saadaan pyytämällä ihan yhtä lailla isältä. Ja siellä niin kuin Luukkaassa Jeesus sanoo, että kun te pahat ihmiset osaatte antaa hyviä lahjoja lapsille, niin kuinka paljon ennemmin taivaallinen isä antaa Pyhän Hengen sille, joka sitä häneltä pyytää. No sitten, toi oli Simon tosiaan kuvitteli Jumalan lahja ostettavissa. Sitten neljäs kohta, Simon uskoi ja kastettiin ja silti Pietari lausui, että olet menossa kadotukseen. Ja niin kun nähdään, että Simonin usko oli vääränlaista uskoa. Ja silloin on hyvä tarkkailla meidän omaa uskoa, että onko se varmasti nyt oikeanlaista uskoa. Elikkä Simonin usko oli pinnallista uskoa, joka ei ollut pelastavaa uskoa. Simonin usko ei kohdistunut Jeesuksen persoonaan, Jeesuksen Kristuksen persoonaan, vaan se kohdistui siihen, että hän uskoi, että Jeesus on olemassa ja hänen kauttaan on mahdollisuus käyttää voimaa. Ja se oli tämmöistä uskoa. Meilläkin voi olla ihmisiä, joka usko kohdistuu esimerkiksi kasteeseen, että kaste pelastaa, eikä Jeesuksen persoonaa. Siinä on aika iso ero. Johannes 2:23, niin on esimerkki tämmöistä pinnallisesta uskosta. Kun Jeesus oli Jerusalemissa pääsiäisjuhlan aikana, monet uskoivat hänen nimeensä, nähdessään ne tunnusteot, jotka hän teki. Monet uskoivat hänen nimeensä, kun he näkivät tunnustekoja, mitä Jeesus teki. Mutta Jeesus ei itse uskonut itseään heille, koska hän tunsi heidät kaikki. Eikä tarvinnut kenenkään todistusta ihmisestä, sillä hän tiesi, mitä ihmisessä on. Jeesus ei uskonut itseään heille. Eli kun ajatellaan niin kuin Jeesuksen tuntemista, niin sehän on molemmin puolista. Me avataan sydämme Jeesukselle ja Jeesus avaa sydämensä meille. Ja sillä tavalla me opitaan tuntemaan Jeesus. Mutta jos ihmisen usko on pinnallista uskoa, niin Jeesus ei usko itseään ihmiselle. Että se usko ei ole oikeanlaista uskoa. Oikea usko on, niin kuin, sitä voisi monellakin tavalla miettiä, mitä oikea usko on, mutta se kohdistuu tosiaan Jeesuksen persoonaan, ja kun ihminen on kohdannut, kuinka ihmeellinen Jeesus on, niin hän ajattelee, että mä haluan oppia tuntemaan häntä lisää. Ja sitten kun ajatellaan, että meillä on, kello on enemmän ja kello on vähemmän vielä vuosia tässä edessä, niin, mutta kuitenkin meillä on koko elinaika mahdollisuus oppia tuntemaan häntä syvemmin. Se on kaikkein arvokkainta, mitä tässä maailmankaikkeudessa on. Ja taas ajatellaan niin kuin iänkaikkista elämää. Johannes 17:3 Jeesus sanoo, että iänkaikkinen elämä on sitä, ainoa määritelmä muuten iänkaikkisesta elämästä Raamatussa,
Iän kaikkinen elämä on sitä, että te tunnette isän ja te tunnette pojan. Tunnette isän, tunnette pojan. Jeesuksen persoona ja rakkaus on kaikkein selkeimmin nähtävillä ristillä. Ja se, että ymmärtää, mitä Jeesus teki ristillä, niin sitä auttaa, kun ymmärtää, kuinka syvälle me ollaan kaikki langenneet. Ja että Jeesuksella ei ollut velvollisuutta mennä ristille, vaan hän teki sen puhtaasta rakkaudesta. Pelastaakseen meidät. Ja voit sillä tavalla ajatella, että Jeesus oli siellä ristillä ja se, siellä oli kiusaus olla siellä. Että sanoo, että legioona enkeleitä tänne ja tämä loppuu tähän näin. Mutta hän pysyi siellä, koska hän näki sinun kasvosi. Hän tiesi, että veli-Pekka joutuu kadotukseen, jos mä astun pois täältä. Tai että Jorma joutuu kadotukseen, jos mä astun pois täältä. Se oli ainoa syy, minkä takia hän pysyi ristillä. Ja mä en niin kuin osaisi kuvitella niin kuin parempaa ystävää, luotettavampaa ystävää, luotettavampaa isoveljeä, ihmeellisempää Jumalaa kuin mitä meillä on. Mä en osaa kuvitella, että mikä voisi olla vielä sitten. Ei voi. Ei voi olla. Ei voi olla. No sitten, viides kohta, Simonin parannuksen teko ei ollut todellista. Tästä jos luetaan tästä vielä tästä apostolien teosta, niin Simon sanoo tällä tavalla, että ja kun Pietari sanoo hänelle, että olet menossa kadotukseen ja käännyt pahuudestasi, niin Simon vastaa, rukoilkaa puolestani Herraa, ettei minulle tapahtuisi mitään siitä, mitä sanoitte. Eli Simon käyttäytyi uskonnollisesti. Rukoilkaa puolestani Herraa. Mutta se ei ollut parannuksen tekoa siinä mielessä, että hän olisi katunut syntejä. Simon oli vähän niin kuin tuomarin edessä oleva rikollinen, joka pelkää rangaistusta, mutta ei välitä siitä, että hän on tehnyt väärin. Ja tämä on hirveän tärkeä niin kuin ymmärtää, että meidän niin kuin roomalaiskirjassa lukee, että Jumalan hyvyys vetää meitä parannukseen. Kun me ymmärretään Jumalan hyvyys, että me ollaan niin kuin loukattu hyvää Jumalaa vastaan, niin se vetää meitä parannukseen. Et se on niin kuin se ensisijainen syy. Totta kai on rangaistuksen pelkokin, se on, mutta se ensimmäinen syy on se, että niin kuin Jeesuksen persoona, minkälainen Jeesus on. Me ollaan häntä loukattu. Jos me ajatellaan vaikka, että ihminen uskoo sen takia, että hänellä on pelko joutua kadotukseen, niin sellainen pelko ei kestä niin kuin loppuun asti. Sellainen niin kuin taivastie ei kestä loppuun asti. Pelko ei ole niin kuin riittävä voimakas pitämään ihmistä taivastiellä. Rakkaus on maailmankaikkeuden suurin voima. Että se rakkaus pitää meidät oikealla tiellä. Oikeaan uskoon liittyy terve Jumalan pelko. Tosiaan Simon pelkäsi synnin seurausta, mutta se ei ollut niin kuin oikeata Jumalan pelkoa. Että toi John Bunyan kirjoittaa sitä oikeasta Jumalan pelosta tällä tavalla, että Jumalan pelon aiheuttaa synnin tunto, saa ihmisen etsimään pelastusta Kristuksessa. Eli saa ihmisen etsimään pelastusta Kristuksessa. Ja sitten kun ajatellaan, että ihminen on uskossa, niin se herättää ja ylläpitää sielussa syvän kunnioituksen Jumalaa, hänen sanaansa ja hänen teitään kohtaan. Sielu pysyy arkana ja pelkää kääntyä Herran teiltä oikealle tai vasemmalle, mihinkään sellaisen, mikä tuottaisi häpeää Jumalalle, rikkoisi rauhan tai tuottaisi surua pyhälle hengelle. Eikä ihminen, niin kuin se Jumalan pelko, että ihminen ei halua loukata enää Jumalaa. Tulee semmoinen, se on niin kuin tervettä Jumalan pelko. Mutta kun tietää taas, että Jumala on hyvä ja oikeudenmukainen, niin me tiedetään, että ja hän on antanut poikansa, niin ei se ole semmoista pelkoa, että ihminen pelkäisi, että hän on menossa niin kuin kadotukseen.
No sitten tosi mielenkiintoinen kohta. Tuossa oli sitä parannuksen teosta kuva vielä, että se tosiaan parannuksen teko vie, pitäisi ottaa aina niin kuin ristille ihmisen Jeesuksen luokse. Sitten on tosi mielenkiintoinen kohta tässä, kun Pietari mainitsee yhden tämän Simonin erityisen synnin. Hän sanoo tällä tavalla, että minä näen, että sinä olet täynnä katkeruuden sappea ja kiinni vääryyden siteissä. Eli tämä Simon noita oli katkera. Ajatellaan, että katkeruus voi saada tämmöisen niin kuin lopputuloksen pahimmillaan aikaisemmin. Että kuinka meidän pitää myös varoa meidän sydäntä, ettei se katkeroidu mistään. Ettei me sen takia ajauduttaisi niin kuin sivutielle. Kun ihminen, jos ihminen niin kuin vajoaa katkeruuteen, niin katkeruus estää hyvin tehokkaasti ihmisen, tai eristää hirveän tehokkaasti ihmisen Jumalan rakkaudesta. Koska Jumala on niin vastakkainen luonteeltaan katkeruudelle ja anteeksiannolle, koska Jumala on täynnä armoa ja anteeksiantoa, niin Jumala ei voi tulla semmoiseen niin kuin sydämeen, mikä on täynnä katkeruutta. Ne on niin kuin vastakkaiset. Ja katkeruushan kehittyy sillä tavalla, että ihmiselle tulee niin kuin anteeksiantamattomuutta, ja se tulee vaikka moniakin asioita, ja sitten kun se anteeksiantamattomuus kypsyy, niin se muuttuu katkeruudeksi. Kun se on kestänyt pitkän aikaa, se muuttuu katkeruudeksi. Katkeruus eristää paitsi Jumalan rakkaudesta, myös rikkoo ihmissuhteita, ja sen takia se on niin hirmu hankala juttu. Mä mietin tätä katkeruutta, että minkä takia Simon noidan kohdalla niin mainitaan erikseen tämä katkeruus, niin mä mietin sitä, että onko katkeruus jotenkin yhteydessä siihen, että ihminen haluaa erityisesti, että toiset ihmiset huomioisivat häntä. Ja mä tutkin Hitlerin historiaa. Hitlerillä oli sadistinen isä. Ja hän tuli hirveän katkeraksi siitä lapsuuden kokemuksista. Ja sitten vähän myöhemmin hänen äitinsä kuoli. Elikkä se, mä mietin, että oliko Hitlerilläkin yksi se, että minkä takia hän nousi, halusi olla tällä ihmisten ihailun kohteena ja nousi tämmöiseksi johtajaksi, niin se, että hän oli siellä katkeruus taustalla. Ja jos ajatellaan sitä pienemmässä mittakaavassa, että katkera ihminen loukkaantuu helposti toisille ihmisille, varsinkin jos hän ei saa niinku huomiota jostain syystä. Että tulee sellainen pieni, että ei huomaa sanoa päivää jollekin ihmiselle, niin sitten se ihminen loukkaantuu siitä. Jos sanoo vähän jollain tavalla väärällä tavalla sanan, niin se katkera ihminen tulkitsee sen aina negatiivisesti sen sanan. Eikä taas me tutkitaan omaa sydäntämme, että mistä me autuu Hitlereitä eikä Simon noitia. Ja siihen katkeruuteenhan liittyy semmoinen, että ihminen haluaa saada hyvitystä omalle sille kivulle ja sille kärsimykselle ja tuskalle. Ja se yksi tapa saada hyvitystä on se, että ihmiset huomioisi enemmän. Mutta se ei poista sitä syytä tietenkään. Se on vaan niin kuin semmoista niin kuin mereen kaataisi lisää vettä. No viimeinen Simonin ongelma on se, että Simon missasi Jumalan valtakunnan ytimen. Ja tämä oli oikeastaan se kaikkein suurin ongelma Simonissa. Hän missasi sen, että Jumalan valtakunnassa on kysymys persoonien välisistä suhteista, jotka tulee kestään ikuisuuden. Ensinnäkin Jeesuksen, ihmisen suhteesta Jeesukseen. Kysymys ei ole siitä, mitä Jeesus voi tehdä minulle. Minkälaisia, niin kuin, että minulle tulee pankkitili täyteen rahaa tai että mä paranen sairauksista, kun mä uskon Jeesukseen tai mistään tämmöisestä, vaan kysymys on Jeesuksen niin kuin ihmisen henkilökohtaisesta suhteesta maailmankaikkeuden ihmeellisempään persoonaan. Ja Simon noidutta missasi tämän täydellisesti. Ja taas sitten niin kuin, tämmöisessä niin kuin horisontaalisessa tasossa niin kuin ihmisten väliset suhteet toisiin ihmisiin. Ja jos tässä mielessä kun ajattelee sitä, että Simon halusi vaan niin kuin käyttää valtaansa ja niin kuin manipuloida ihmisiä, niin se on niin rumaa verrattuna siihen, mikä on tämä oikea tarkoitus sille, että ihmiset on keskenään, eli rakkaus.
Mä itse tajusin tämän persoonien väliset ikuiset suhteet. Mä oon teille kertonutkin monta kertaa oman storini, niin, mutta jotenkin mä sen tajusin niin kuin selkeästi oman tyttäreni haudalla, jolloin mä ajattelin, että Jeesuksen kautta meillä on mahdollisuus niin kuin olla ikuisesti, ikuisuus yhdessä. Ainoastaan sen takia, että Jeesus pysyy ristillä. Mitään muuta niin kuin mahdollisuutta ei ole tämmöiselle. Ja se on niin kuin, mä oon pyrkinyt, että se niin kuin on vaikuttanut mun ihmisten kohtaamiseen, että kohtaa vaikka vaikeitakin ihmisiä tai muuta, että yrittää kuitenkin olla sovitteleva ja rakentaa yhteyttä ihmisten kanssa. Se ei tietenkään tarkoita mitään sinisilmäisyyttä tai Jumalan sanan kanssa kompromissien tekemistä tai mitään tämmöistä, vaan totuudessa pysymistä, mutta kuitenkin, että rakentaa yhteyttä ihmisten kanssa. Ateistit usein ihmettelee, että jos Jumala on olemassa, niin minkä takia hän on tehnyt maailmankaikkeudesta niin suuren? Minkä takia tämä on niin valtava tämä maailmankaikkeus? Mutta taas, mitä on suuri maailmankaikkeus verrattuna persoonien väliseen suhteeseen? Ei yhtään mitään. Ajattelin, että olisin maailman rikkain ihminen ja omistaisin niin kuin puolet Suomen maa-alasta ja kaikki mahdolliset talot täällä ja muuta, jos vaikka kuinka paljon, niin sillä ei ole mitään merkitystä verrattuna mun ja mun lapseni väliseen suhteeseen. Sitä ei voi se samana päivänä mainita sitä asiaa. Ja sama asia on niin kuin Jumalan suhteessa meihin. Että se on niin kuin se, mikä on arvokasta. Johannes 17 niin kertoo tästä, Jeesus lukee sen rukoilee ylimmäispapillisen rukouksen. Johannes 17.22-23, kuinka tiiviistä suhteista on kysymys Jumalan valtakunnassa. Ja tämä voi tuntua vähän hankalalta, mutta tämä johtuu se hankaluus siitä, että me ollaan vielä niin kuin syntiin langenneita. Me ollaan vielä siinä, meillä on saatu täyttä vapautta tästä. Mutta Johannes 17.22-23. Sen kirkkauden, jonka sinä olet antanut minulle, minä olen antanut heille, jotta he olisivat yhtä niin kuin me olemme yhtä. Samalla tavalla kuin isä ja Jeesus on yhtä, että he olisivat yhtä, hänen lapsensa. Minä heissä ja sinä minussa, jotta he olisivat täydellisesti yhtä ja maailma tietäisi, että sinä olet lähettänyt minut ja rakastanut heitä niin kuin sinä olet rakastanut minua. Että ajatelkaa, kuinka niin kuin läheinen suhde on isällä ja pojalla. Ja hän, Jeesus tarkoitti, että meillä olisi yhtä läheiset suhteet. Ja siitä maailma tietää, että me ollaan hänen lapsia. Ja nyt kun me saadaan tästä ymmärrys ja nähdään tämä Simon Noidan niin kuin tämmöinen vastakarikatyyri tälle kaikelle, niin me ymmärretään, kuinka tärkeää on vaalia ihmisten välisiä suhteita. Kaikella mahdollisella tavalla. Kun tekee Jeesus sanoo, autoajatavat rauhantekijät, heitä pitää kutsuttamaan Jumalan lapsiksi. Jos on riitaa jonkun kanssa, niin että me ollaan aina ensimmäisenä menossa sovittelemaan, koska heitä pitää kutsumaan Jumalan lapsiksi. Korintin seurakunnassa oli kateutta ja riitaa, niin kuin monissa seurakunnissa on. Ja Paavali sanoo siellä hirmu vakavan sanan sille seurakunnalle. Se on ensimmäinen korintolaiskirje, 3. luku. Ja 16-17 jae. Ettekö tiedä, että te olette Jumalan temppeli? Ja tässä siis Jumalan temppelinä tarkoitetaan paitsi yksittäistä henkilöä, mutta erityisesti tässä Paavali puhuu seurakunnasta Jumalan temppelinä. Seurakunta on Jumalan temppeli. Ja että Jumalan henki asuu teissä. Sitten, ja 17. Jos joku turmelee Jumalan temppelin, Jumala turmelee hänet. Sillä Jumalan temppeli on pyhä ja sellaisia te olette. Eikä täytyy nähdä sillä tavalla, että jos joku turmelee, joku menee niin kuin seurakuntaan ja rupeaa tekemään siellä kaaosta ja sekasortoa, niin se on äärettömän vakava asia Jumalan silmissä. Ja sen takia meidän pitää jatkuvasti tutkia meidän omaa sydäntämme, että me ei oltaisi niitä. Että me ei oltaisi näitä Simon Noitia, jotka pyrkii niin kuin käyttämään toisia ihmisiä hyväksi.
Simonin motiivi ei ollut rakastaa Jeesusta, hänen motiivinsa ei ollut rakastaa ihmisiä, vaan käyttää Jeesusta ihmisten manipuloimiseksi. Ja hänellä se näkyy erityisen raflaavalla tavalla, ja, mutta justiin tämä koko niin kuin sanoma tästä, että meidän pitää tutkia sydäntämme, ettei se meissä näkyisi edes pienellä tavalla. Meidän pitää rakastaa ihmisiä. Ja jos Jumala antaa meille valtaa, niin käyttää se ihmisten hyväksi, se mahdollinen valta. Ja yksi sellainen asia on niin kuin rahan käyttö myös, mikä liittyy tähän. Että meidän, niin kuin, jos ajatellaan, että tämä maailma rakastaa rahaa ja käyttää ihmisiä. Meidän Jumalan lapsina pitäisi rakastaa ihmisiä ja käyttää rahaa. Justiin vastakkainen. Jos me ajatellaan tätä Jumalan ihmeellisyyttä, että suuri minä olen, kaikkivaltias luoja, joka on koko universumin tehnyt, tulee tänne, ottaa orjan muodon, tulee tänne ihmiseksi meidän rakkaudesta meihin ja ottaa kaiken rangaistuksen vastaan. Ja, niin tämän, se, että mitä me tehdään, mitä me saadaan tässä aikaiseksi, niin ei ole niin mitään verrattuna siihen, mitä Jeesus on tehnyt meidän edestämme. Että tämä on kaikki tämmöiset voimanäytökset ja kaikki muut, niin ne on ihan niin yhtä tyhjän kanssa verrattuna siihen. Eikä tarkoita täällä sitä, että eikö ole ihanaa, kun Jumalan valtakunta ilmestyy myös voimassa, mutta just, että silloinkin me katsottaisiin, että se motiivi meillä olisi tähän kaikkeen oikein. Ja se, että Jumala ei todellakaan, että jos mä ajattelen, että Jumala olisi voinut lähettää poikansa pelkästään sovittamaan meidän synnit. Ja se olisi ollut siinä. Mutta se ei mennyt niin. Hän lähetti poikansa sovittamaan meidän synnit ja antamaan meille Jumalan lapsen oikeuden. Ja antamaan meille valtakunnan perillisyyden. Ymmärrättekö, näin automaattisesti seuraa tästä, vaan se on niin kuin armoa, armoa, armoa. Se on ihmeellinen Jumala. Rukoillaan. Rakas isä, ihmetellään sinun hyvyyttä ja sinun viisautta ja sinun siis suunnatonta rakkautta meitä kohtaan. Että se on niin vaikea käsittääkin välillä, kuinka sinä oot valinnut meidät ja kutsunut meidät lapsiksesi. Olet päättänyt antaa meille lapsen aseman ja antaa valtakunnan perillisyyden. Ja kiitos Herra, että me tämän lyhyen maanpäällisen matkan jälkeen saadaan siellä sinun luona viettää ikuista riemua ja iloa. Ja auta Herra meitä tässä ajassa nyt elämään sen sinun tahtosi mukaan, että me ei laittaa valtakunnan rattaisiin kapuloita, vaan että me pyritään auttamaan siskoja ja veljiä kulkemaan tämä matka loppuun asti. Siunaa täällä nyt oikein rakkaasti jokaista. Ja kiitos tosi paljon, rakas isä, tästä seurakunnasta. Vahvista Herra tätä seurakuntaa, auta kaikissa taloudellisissa asioissa ja ohjaa Herra lisää ihmisiä tänne kasvamaan sinun tuntemisessa. Tätä pyydän Jeesuksen Kristuksen meidän Herramme nimessä.